Morjesta. Me lähdetään tänään heavy joogaamaan. Kyseessä on tämmönen musta yoga ghost tuska tunti. Ja no, yleäksältä lähti yksi kaveri mukaan ja miksi ei meikä. Kaveri, joka ei koskaan joogannut ja harvemmin heviäkään kuunnellut. Itse asiassa nämä kaikki mun vaatteet, niin tämä jostakin mun vaatekaapin perukautta, kun mä ajattelin, että tämä maastoutui sitten mustiin pukeutuneena kuitenkin tähän porukkaan. Tässä kutsussa sanottiin, että olitpa sitten gootti, hevari, rokkari, punkkari tai okulisti tai jotain sitä väliltä, niin tämä on sinun paikkasi, joten no, tämä todellakin on meikäläisen paikka. Ei mitään, kun lähdetään katsomaan. Päivän tai viikon jälkeen, varsinkin jos teet seisomatyötä. Sisäänhengitys alas, uloshengitys ylös. Yllätti ehkä, että toi oli aika rankkaa. Tässä tapauksessa kun mä ajattelin, että heavy on nyt se rankka ja jooga on se rentouttava ja ne yhdistetään. No, kyllä se varmaan näitte videolta, että jos olisin tiennyt, että noi soturit ja koirat on noin rankkoja asentoja ja tää ei oo ihan vaan tommoista selällään makuuta ja hengittelyä, niin olisi ehkä aamusali jäänyt välistä, että kerran joogassa käyneenä niin voi sanoa, että hengittäminen oli kaikkein vaikeinta. Mä osasin sen ekan 5 minuuttia ja sen jälkeen meni kaikki keskittyminen näihin liikkeisiin ja jäi aivan täysin hengitys se rauhallisuus. Ja rauhallisuus pois, se oli semmoista ja siitä hengitettiin 30 sekkaa, oltiin hengittämättä eikä menty, mutta mielenkiintoinen kokemus. Niin kuin ohjaaja Meri sanoi, että kaikille hevin ystäville, niin hevi on se yhdistävä tekijä ja kokemus tässä, mutta voin sanoa näin, että vaikkei heviä kuuntelisi vaan Ed Sheerania enemmänkin ja joogaa ei ole koskaan harrastanut, niin on se silloinkin kokemus.